Miten se muuten jäi tolle? Se laava on vähän niinku käyttäyty miten haluaa. Se ei, se ei käyttäydy. Se ei välttämättä, edes hajoa tuosta tuo laava, minun mielestä. No, turvallista matkaa sitten. Mieriko on tästä... Mä lähden tekemättä hyödyllisiä. Lähden vaikka koppilia hakkaamaan täältä. No niin. Pelaat Minecraftia ja sanot, että minä lähdin tekemään jotain hyödyllistä. Niin. Niin. Mitä? No onhan se nyt aika... ironista. Mitä? Niin, tää on muuten hyvä, mut nää... Tää nyt tän sulkeminen on vähän silleen, että ihan se on sama, missä asennossa se on, niin... Mm. Sitä löytyy. No, sama se. Katsotaan, jos se jossakin välissä häviää tota jotenkin. En tiedä sitten. Nyt seuraava kerran kun joinaa, niin täällä kaikki tulee se. Joo. Laavaa letkyä vaan joka paikassa. Mm. Tää kattohan vähän tulee arka meille. Ja vähällä tarkoita aika rajustikin tulee arka. Nähän mahtuu vielä sopivasti yksi sänky. Mahtuu sinne. Mihin meinasit? Saaks nää brikit muuten irti, jos nää on kerran laittanut jonnekin? Mikä? Nää tiilet. Saa. Okei, no se on hyvä. Ettei niinku lasi, että menis päreiksi. Ei. Oho. Seikkailureitti. No, jänniä nää puuportit, kun näitä ei oikein erota tästä muusta porttiaineksesta. Niin, tai siis aita-aineksesta ei erota. Niinhän se vähän on. Mutta toisaalta minusta se on ihan hyväkin, että nehän voi sitten tortsella merkata, että ne on muuten huomaamattomat. Joo. Mitä me muuten oltiin viimeksi? Ai niin, metsästysmajalla oltiin, niin olikin. Joo. Tästä obsidiaania vaan tehdä. Katohan, kyllä se toi laava tota rauhoittuu tota, kun sille antaa aika. Hitaasti, mutta varmasti. Mä en mulla se raakaa pihviä täällä. Minä otan tien rautia käyttöön. Siitä vaan. Sitä on aika reilusti meillä siellä. Minusta kun tuntuu, että mulla on taskussa 10 lisse. Miekaija. Lapioija. Miekka hetkinen, tuota, mitähän me ite tarvin? Mulla on vene täällä itselläni mukaan. Se on ihtiäänkin moskaa tekemässä. Onko nälkä? Syö melooni. Oo. Oh, thanks. Näitä pitää syö kyllä. Muistaakseni tuopi vaan yhden tuo. Joo, oho, niin tuo. Ei vahingossa liikaa tortsia. Tuo nykyisin tuo shift-klikki vähän tekee niinku sen kaiken kerralla. Ennen se oli, että se teki sille joku 10 tai useamman. Mm. Ai niinku pistää näin ikkäästä ja... Ja craftaa shift-klikille. Niin se tekee kaikki. En mä tiedä, kai se on ihan hyvä. Senhän voi säätää, että paljonko sinne laittaa niitä. Niin. Meloni. Paljon meloni antaa healtti. Ei se anna kuin sen yhden tyyli. Ei kovin erikoinen siis. Missä happi lähti? Mennä maa alle. Okei, missä täällä on kaivoksen aukko? Siis täällä on ihan hulluna kaivoksia. Ei, onko täällä? Täällä on reittejä ainakin kahteen tai useampankin ainakin näitä kaivoksen. Ainakin kolmeen ainakin. En mä kyllä tiedä, onko ne yhdistyneet. Menit sä sinne tota... tänne sillan yli ja sinne? Kuka? Joonas. Mitä? Menit sä tänne sillan yli sinne kaivoksille? Minkä sillan yli?
Tän sillan yli, mikä menee... Ai sinne! Joo, menin joo. Sinne suuntaan, joo. Mihin tää meidän polkki on rakenteilla? Ja sitten menin siitä ensimmäisestä... Niin, vasemmalle. Sinne vasemmalle. Joo. Nää on hyvä tää metsä, kun täältä tulee creepereitä. Mä viimeksi kuolin 2 kertaa siihen, kun... Ai niin, mä oon juostu. Vasen! Ei! Vasen! Tänne. Ai, mä ajattelin, on vasemmalla mörkä, okei. Ai niin, jatkoit juoksemista. Niin. Wow, ai, wow. Se oli luuranko. Mikä mulla on? Sillä luuranko on. Tämä käytämässä. Älä muuten juokse varovasti mene alas. Okei, tää tuli jännää vasta tullut. Ai sitä aa. Joonas on fiksusti laittanut tän, koska se viimeksi ite juosi melkein tästä alas. Tästä näkee paremmin tässä tästä. Tässä tulee joku juoksuinerkia. Kato, tässä on turvasilta. Tässä on turvasilta sen yli. Sillä no on tosi turu. Voisiko vähän olla ohuempi vielä? Voihan tästä vähän tehdä kapeamman. Aloitetaan sun alta se kaventaminen. Hei, missäs täällä on portot? Ai niin, mä tein tähän. Okei. Meneekö tää alas asti? Meillä on muuten sitä ravinne ei tutkittu siitä ollenkaan. Eikö? No mäpä on täällä alakerrassa. Me voin mennä tänne seikkailemaan. Näin, sinne, ota. Oho! Täällä on iso luola täällä. Tää on vähän soihtunut. Tyttö. Pitäisikö toi ottaa toi vesi tosta löytyjämmestä, kun mulla on sankko, no niin. Otan. Otan. Mulla on sankko ja kato, kun me varastoidaan noita vesiä ja laavoja, jos sais jonkun näitä... Joku. Obsidian kaivoksia tehtyä tai vastaavaa. Ei kun näitä... Ei kaivoksia, vaan... Generaattoreita. Mikä tällä lötisee? Tällä on luuranko lötisee jo. Niin, siis silleen, että... Saas harvestoutua obsidiania vähän paremmin. Nyt ajattelin, että tässä on joku uusi device-systeemi, obsidian genera. Ei sen. Aatti perkeleesti jotakin materiaalia. Saahan niitä tehtyä. Ja nykyisin on muuten semmonen, että luola ei kyllä lopu. Että jos se on umpikuja, niin kuule hakkaa sitä gravelia vaikka, mitkä on yleensä tällä luolaseinällä, niin aina pääsee johonkin paikkaan. Ei. Siis... Aika harvassa on minun mielestä ollut nuo umpikujat. Joo. Ja yleensä me ollaan vaan luovutettu, että ei olla lähdetty edes kaivamaan just silleen, että okei, tää on umpikuja, hyvä, ei tarvi mennä. Tyylillä. Mitkä sä menit oikein? Okay. Kato, kun tää jatkuu tänne. Tää jatkuu ja tuolla on rauta. Nää jatkuu kaikki ihan joka suuntaan aina. Tais hyvä, kun sais niinku näitä käytyjä, mutta me ollaan jo luovutettu siitä järjestelmällisestä hausta. Tää on vielä tämmönen kuvottavan muotoinen tää luo. Ai. Mitä? Tää menee ympäri. Ah, hello! Ai. Hello! Tää menee ympäri. Ei tää nyt umpikuja olla. Aa, no täällä jatkuu. Ta-ta-ta. Mulla on yksi täkki koppelia mukana. Aha! Tässä olisi tällaista. Onks meillä pikkiä? Eihän meillä oo tietenkin. No mitä? Oho! Onks meillä pikkiä? Ei oo, mulla meni timanttihakku rikki. Meenpäs katoo, onko tässä sivussa laavaa, älkää riehuka. Mä katoin, että jos onko se... Tai, eli onko sen alapuolella laavaa? No täällä ainakin. Täällä ei. Tossa ei oo. Tästä saisi. Eikä tässäkään. Tästä saa varmaan 2 blokkia ihan rennosti. 3 blokkia saa ainakin. Joo. Onko sulla se timanttihakku ennen? Ei oo. Meni rikki. Voi paska. Hei! Eiku mä... niin, me otettiin ne timantit sieltä. Niin olikin. Paska. Tuolta tulee lisää tuolta. Siihen vaan dumppaa rojuu. Tuoltakin tullu lisää. Tuonne sais laitettua, niin sais tukittua ton koko laavan tulon tuolta. Hetkinen, mites päin me ollaan tässä? Ja mä vaan mietin, että pääseekö tästä sinne ravineenkin ihan niinku jos vaan menis jostain seinästä läpi.
Aa, niin. Joku menee sekaisin suunnista täällä. Tässä on niinku obsidiaaniblokki. Miksi tässä on tämmönen koppeliblokki tossa? Hyvin, mä kankkaan tosta. Meillä on redstoneja löytyy. Okei. Työ ootte siellä. Minne se Olli kaivautu? Mie lähdin pois sieltä, kun se läukkeilu on mitään mielenkiintoista. Ai se on siellä? Okei, eli en mä tiedä pääsikö sinne. Se on niinku just suoraan alapuolella nyt ollut. Näet sä minut vai? Nään. Sielläkin näet silloin minut. Mä oon niinku ylläällä. Aika ylläällä. Meinasin, jos tästä olisi ollut niinku järkevää, että olisi mennyt joku pohjaluola sinne päin. Ei taida mennä. Niin, ei taida mennä. Tosi ei sitä oikeesti tiiä. Kaipa. Aina sitä veden läheltä. Tuolla olisi muuten rauta. Hei, tästä. Oletko se vielä siellä alhaalla? Mitä? En. Ei, kun se on lähellä jo. Se oli tuolla paljon kauempana. Hulluna rautaa tässä. Wow. Wow. Ai. Päivää. Se tuli läpi sit. Päivää, herra Creeperi. Missä? Ei oo. Elä nyt te. Joku pari kertaa kuollut ja räjähtänyt tyyliin pitkin pihojeni. Niin. Voiko Creeperi aina kerralla? Se on armoria, niin auttaks. Kyllä armori minusta auttaa, että jos ei oo armoria, niin kyllä on henki lähtee. Että jos se pääsee suoraan räjähtämään vieressä, niin ei siinä oo mitään sanomista. On kivasti healed. Nyt ollaan ylhäällä on siis. Katsin. Eihän meillä ookaan varmaan kuin 100 stackia healed. Mikä siellä löytyy? Työkö sinne tipuit? Työpossu. Mä aina onnistun niinku... Mitäs tuolla on? What the fuck? Hei, täällähän on noita... Aika varomattomasti kälveilen tässä laavavieressä, mutta tuolla on tota... Hei, tuolla on tuota kaivoksia. Oo. Mitä lisää kaivoksia? Missä? Oletteko te löytäneet muuten niitä fortifikaatiota tai mitä ne nyt on? Ei olla vielä. Okei. Okay. Voisit käydä muuten... Oo, Creeperi tullut sinun takkaan varo! Onneksi jäätynyt kuoppa. Perkele. Sano nyt pitemminkin. Just silleen. Noin suurin piirtein idästä kello 3. niin just. Takapäin. Kello 5. Kehottaisin tämän toiseen paikkaan. Kehotit ajaa se kehotti itsensä vetämään tuolla. Pääsetkö siellä siitä? Ei se varmaan pääse. Siellä. Asardin laava, juttu laava on. Hei, siisti sumuefekti. Onks toi niin, on? Se on uusi kans. Se on niinku huvittava, sit kun menee lähemmäs, niin se on pimeempi. Niin. Kato jo, siinä on muuten generoitu tortsi. Tuo ei oo meidän laittama tortsi. Joo. Creeperit muuten kuikki tuolla... Missä? Minä suljen sen tuon. Ai se on siellä. Nyt kurkkikot. Kuikki pomppi silleen pom pom. Haluaisi tulla vaan hallan. Melkein taas mulla on näitä tortsia. No, täällä on Endermani pimmessä. Minkä takia? Niin siis, ootteko käynyt tota Netherissä seikkailussa? Ei oo vielä, kun ei oo saatu sitä obsidianin peijonia. Au. Mikä minun on? Siellä vaikka Enderman. Mitäs sulla on siellä? Kuoppa. Hienoja fortifikaatioita kans. Tai mitä ne on ne? Hapi varmaan katoit se jonkun jokkaan. Joo, katoin. Katoin, joo. Täälläkin on jotain, mutta en tiedä mitään, en jaksa ruveta kaivamaan.